Tämä on Huuto-alias. No niin, pisti vähän. Nyt mä selitän sulle. Joo, joo. Aika alkaa nyt. No niin, se mikä sinä olet. Sä olet tuolla, sut valittiin vaaleilla, niin mikä sä olet? Kansanedustaja. Joo. Sitten sellainen ihminen, joka ei välttämättä ole kauhean rohkea, vaan se päinvastoin, vastakohta. Ujo. Joo. Sitten sellainen, joka koulussa kertoo lapsille asioita. Opettaja. Joo. Sitten, mikä on sellaisessa akvaariossa? Mikä akvaariossa? Kaloja. Joo, mutta sellainen yksi tietyn värinen kala. Kultakala. Joo, kultakala. Vauvoille ja vanhuksille laitetaan. Vaipat. Vaippa on hyvä. Aika alkaa nyt. Ne on kiinni nyt. Ne pantiin just kiinni. Nyt laitettu. Kiinni. Nyt kiinni, kiinni. Joo. Ravintola. Kyllä. Se on semmonen, mikä poliisi on Jenkeissä. Jenkeissä on, Suomessa on poliisi, Jenkeissä on se toinen. Se Jenkeissä on FBI-agentti, sheriffi. Ei Helsinki. Tampere. Ei, kun Jetro asuu siellä. Turku. Semmonen kuin sä oot. Ihminen, mies. Mitä? Möf, möf. Sika! Porsan, joo. Hyvä. Kiitos Huuto-aliksesta ja kiitos Jallis oikein paljon vierailusta. Kiitos. Moro.